Morjesta vaan! Se olen minä, Jorma 14, täällä taas pelaamassa. Ja kuten kuulette, täällähän on vähän zombien ääniä. Mutta syödäänpäs nyt tosta vaikka yksi omena. Ja mennään tonne ylös. Joo. No, mikä? Jokka. Ruokakin rupeaa tässä loppumaan, joten mitä tehdä? Chesti... Ai niin, chestihän jäi ihan tyhjäksi silloin. Ei. No, täällä on koali. Puumiekka. Tuollahan ois vähän porukka. Ai. En nyt viiti juosta tässä. No, pataan toi lammas nyt tosta vaikka ekana. Noin, nyt saatiin yksi villakin. Ja sieltä tuli big. 2 lihaa tiputtaa. Joo, ja nyt hakataan vaikka... No täällä on lehmä, että ei vis hakata, eipäs hakatakaan. Oho, sieltähän tuli paljon. Nyt siellä on vähän tällaista mätälihaa. Pork choppia, vai mitä onkaan. No, nyt on sänkyainekset. Sinut mä vielä tapaan siitä. No. Sä et tiputtanut mitään. No etkä sinäkään. 1 levelillä tässä ollaan. Niin hakataan tässä vaikka nyt tätä puuta iltaan mennessä. Tai no, en tiedä iltaan. Tästä voidaan tehdä vaikka lattia tästä puusta. Tai en tiedä. Tai sitten voidaan tehdä ihan uusi talo. Tuohan on sellainen mining keskus vaan. No se oli just hakkautumassa. Noin. Niin, ja sain tän HDM-piuhankin tässä, niin pystyy pelaamaan multiplayeriakin. Luultavasti jotain sarjaan. Kavereita mukaan. Niin. Kavereita varmaan otan mukaan tähän. Joo. Nyt täällä on säplingi. Sieltä omena. What? Bugi. Joo, no se täytyy ilmestyä pikku bugeja tähän. Aina. Katsotaan tämän puun jälkeen paljon me ollaan hakattu sitä. No vitsi, tää oli tämmönen iso puu. No katsotaan vähän. 47 riittää. No kataan tämäkin, niin saatetaan saada taulu. Ja voisin sitä semmosen kyltinkin tehdä. Aika pikkunen tuohan on toi meidän nyt. Tuo meidän pikkukämppä tuolla. Hyvällä paikalla se ainakin on. Juu, ja tehdäänpäs nyt tässä puuta. Mä luulen, että mä pistän nää chestiin, koska en näitä mitään tee. Ai mulla on pumpkinkin täällä. Ei, mikä tää on? Pumpkin. Niin, eli kurpitsa. Ja sen muistaakseni voi pistää päähän, niin voi katsoa Endermania. Joo. Tämähän on kiva, mutta tää on vähän huonoa, kun... Niin, kun se ei taho nähdä sen takaa mitään. No ei sinne chestiin kyllä nyt ollut tarkoitus mennä, vaan että mä syön. 30 sekuntia kestää toi myrkytys. Pistetään ironia sillä väliin uuniin.
Missäs ne nyt ne ironit on? Joko mä ne... No enkä mä nyt niitä... No tänne chestiinhän mä ne tietysti pistin. Noin. Otetaan Iron pickaxea. No. Tärkeämpää pitää pistää ruokaa kyllä tonne. Joo ja tehdäänpäs nyt, että niin eli sänky. Ja sitten kivihakku. Tehdään tänne tämmönen sänky tai makuuhuone. Miksi sitä voi kutsua? Niin sitten kavereittekin tulevaisuudessa mahtuu heidänkin sängyt. Tähän mahtuisi 3 sänkyä nyt jo, mutta tehdään vielä 1 tälle. Niin. Mä menen tähän. Tänne reunaan näin. Tää on no niin, sieltähän ne on tullut nää mun pihvitkin, niin mä pistän ironia ja 1 hiili tänne. No. Joo ja no toista uusia chestejä me nyt ei enää tarvitakaan. Joo. Milles korkeudella? Katsotaanpas. Mennään tänne kaivokseen ja katsotaan millä korkeudella siellä ollaan. 32. Pitäisi mennä vielä 16 korkeuteen. Siinä pitäisi löytyä. Siitä korkeudesta löytyy timanttia. Hyvä timantti. Mutta hakataan tässä nyt, että tää kiveä, niin voidaan tehdä tulevaisuudessa vaikka kivitalokin. Mä teen sitten tällaisen, niin tähän saa sitten ajastaa kivi, tai no nää portaat pistetyksi. Niin. Täällä on luultavasti jossain luola, kuuluu semmosia ääniä. Ja minä en missään tapauksessa halua kuolla tässä sarjassa nyt. Tai no siis, varmaan mä kuolen nyt tässä sarjassa yhden kerran muutamia kertoja, mutta siis en halua nyt niinku... No te tiedätte mitä mä tarkoitan, nyt kuolla. Tossa tulee luola. Ja en muista sanoinko viime videossa, että mä tein semmosia 20 minuutin videoita. Että ne... Siellä on luola. Jatketaan tästä asiasta myöhemmin. Pitää pistää täältä, otetaan toi. Ei kartta heitä pois. No niin, ja nyt lähdetään varovasti liikkeelle. Tänne vaikka. Ja minä sitten, no täällä on laavaa. Mä sitten tuun keräämään nää tavarat, kaikki noi ironit, koalit, aina kun palaan. No lapislatsulia. Sitä muistaakseni, joo sitä saa kivihakulla. Lapista. No niin. Sitten hakataan ironit. Eli ironit. Sitä on paljon, 8 kappaletta. Onko vielä lisää? Joo, mutta kumminkin. Koalea me ei nyt ehkä ihan tarvita. Täällä löytyy lapista lisää. Viu. Pitäis vaan löytää timanttia. Millä korkeudella me ollaan? Katsotaan. Kirvestä me ei tarvita. 12. Täältä voi löytyä timuakin.
Mistähän me tultiin? Täältä muistaakseni. Kuolia ei tarvita, sitä on 15. Tämä oli tämmöinen typerä luola. Täällä ei oikein ollut yhtään mitään. Eli tässä ollaan 18. Nyt voidaan peittää gravelilla vaikka nämä luolaosastot täältä. No voi. Graveli sisässä oltiin. Tätä nyt ei tarvitse tästä raivatakaan, koska no siis tuolta toista puolta. Joo, nyt katsotaan, eli no mitenkäs tää nyt meni? Eli tässä on 16 korkeus, eli nää kaikki gravelit pistetään vaan tähän. Elikkäs, eiks tässä on 16? Tässä on 17. Tässä on 16 korkeus. Eli joo. Joo, eli vielä noin ja moi. Ja just näin. Nyt lähdetään sitten kaivelemaan. Jos löydettäisiin vaikka timanttia tai jotain. No joo, katsotaan nytten. Mennään tästä nyt vähän matkaa, jos löydettäisiin jotain kivaa tavaraa. Ja mä pyrin kertomaan sitten siinä videossa, siinä meni hakkukin. Niin siinä videon alussa aina, että mitä mä teen. About 11 minuuttia videoitu. Pitää mennä tekee iron pikki, jotta saadaan noita redstoneja. Tästä ai niin, tää on tää koali, vaikka me viime osassa hakattiin. Pitää kai lähettää tää YouTubeen, että ehtii tänä päivänä tulla sinne. Että no, tää totta kai. No, täällä on yö, joten nyt testataan taas sänkyä. Crowview. Näin. Ja missä on skeletoni? Huhu. Ei sitä ole täällä. Eli otetaanpas. No jassa, mä tulin nyt mitään 5, mutta ei me tarvitse kukkoilla. Tommonen ja sitten tehdään tommonen. Eli takaisin vaan majaamaan. Toki kun menee juoksusysteemi, niin pääsee tosi nopealta, ja varsinkin näin. Onks meillä jo redstonea? Ei taida olla. No, sitä me ei nyt ehkä tarvitakaan, koska no, voihan nää koalit nyt tästä hakata, vaikka ei niitä tarvittaskaan. Mutta koalia nyt ei, hiiltä ei voi koskaan olla liikaa. Mä varmaan tuun hakkaamaan, varmaan nyt hakkaan nuo redstoneetkin tosta, niin mä valaistaan nyt nämä molemmat puolet ja näin. Hakataan nyt nää tästä tämmöset, ei me enempää redstoneja tarvitakaan.
Tää nyt koplella Stonella tääkin. Niin kopla Stonella. Näin. Nyt sitten yritetään etsiä timanttia, jotta saatais Diamond Pickki. Ja me päästäis Netherissä käymään. No täältä löytyy taas koalia. Ja kuten ehdin jo sanoa, koalia ei voi koskaan olla liikaa. Siellä on kultaa. Siellä on kultaa. Siellä on zombi. Milloin se kuolee? Siinä on creeper. Tuo taidetaan tutkia. Tuo tutkitaan sitten seuraavassa osassa. Mut kunhan minä vaan muistan sen sitten. Ja niin. Tuo oli tipalla jo. Enpäs hakkaakaan siinä se creeper, joka vainoaa minua. Mistä noita oikein syntyy? No tietysti tuolla pimeydessä. Ai niin, eihän siellä ole valoa yhtään. Voiko esimerkiksi creeperi syntyä tonne laavan lähelle tai zombi? Minä tulen tekemään tässä sitten semmosen zombi-ansan, tai no siis monster trapin tai joku monster ansa, eli semmoisen 24 blokkia, niin ne tippuu sieltä. Se on yllättävän helppo tehdä. Siihen tarvii ihan hirveästi kiveä, jota me nyt ruvetaan hakkaamaan. Voidaan tehdä tämmönen farmi tänne sisätiloille kenties. Tosi hyvä ajatus muuten. Mennään myös vähän ylöspäin tästä, niin ruvetaan tekemään semmoista... Tähän ei ainakaan tehdä mitään. Ja minä en tykkää, jos tulee luola vastaan. Tähän voidaan tehdä, tästä voidaan tehdä semmonen... farmi. Eli joo. Elikäs. Tähän tulee vesi. Sitten tästä 8 blokkia eteenpäin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja tohon. Tolla lailla. Notas. Ne, joo. Noin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto, kaato, kooton, neeto, viito, kuuto. Tohon. Mutta tämänkertainen jatketaan tätä sitten seuraavassa osassa. Eli tämänkertainen jakso oli sitten tässä, että jos tykkäsitte, pistäkää tykkäysnappia, kommentoikaa ja tilatkaa. Eli minä olen Jorma14 ja me nähdään seuraavassa osassa. Hei hei!